Girpini Emine'nin. Ai, hei. Mitä sä tänne soittelet? Ei Vappu täällä asu. Mitä muka? Mitä asioita? Mulla ei ole mitään asioita sun kanssa. En. Ei. Enkä mä halua tavata sua, kun niin tärkeetä on olemassakaan. Herra Jumala, kun mä pelästyn. Et sä tollain saa tehdä. Enkö? Et. Sori. Sä oot kaunistunut. Älä yritä. Itelläs on uudet vaatteet. Mistäs noi on pöllitty? Mä oon nykyään rehellinen liikemies. Älä naurata. Mitä sulla oli asia? Kaikenlaista. Mitä Vapulle kuuluu? Onko se naimisissa? On. Ja onnellisesti onkin. Sillä on erittäin fiksu mies, että älä yritä sotkeentua sen elämään. No en tietenkään. Kunhan tässä uutelet. Hei, sä oot todella kaunistunut. Hyvä letti. No kiitos, mutta mitä sulla oli asiaa? Mulla on ollut vähän ikävä teitä. Meitä? Niin, teitä molempia likkoja. Kyllähän mekin sentään ollaan koettu kaikenlaista yhdessä. Joo, enempi ikävää. Älä nyt viitsi. Luuleks, että mä oon sua huomannut, vaikka mä Vapun kanssa styylasinkin joskus. Ai kun on kamala hullu. Lope, kau. Tiedätkö mitä muuten, Virpi? No. Mä olen nykyään helvetin rikas. Älä valehtele. Ihan totta. Hei, kuule. Mulla on helvetin hyvä liikeidea. Niin? Korkoa korolla. Mä voisin rikastuttaa sutkin. Kato, annat mulle nyt tonnin, saat viikon päästä 5. Mä hoidan. Tonni. Niin, mutta kun ei mulla ole rahaa. Lainaa. Vaikka Vapulta. Hei, mun täytyy nyt mennä. Mä tuun vaikka huomenna käymään. Siis meille? Kauheeta. Siis eihän mä tommosista rahoista. En mä pysty. Mitä mä teen? Mihin sä nyt meet? Bisneksiin. Hoidan ne rahat. Nähdään. Moi. Moi.